Moi Liisa. Mitä kuuluu? Hei Matti. Ihan hyvää, kiitos. Entä sinulle? Ihan ok. Kuule, onko sinulla suunnitelmia viikonlopulle? Ei ole mitään erityistä. Miksi kysyt? Ajattelin, että voisimme mennä mökille. Mitä mieltä olet? Se kuulostaa kivalta. Missä mökki on? Se on järven rannalla, noin 100 kilometriä Helsingistä pohjoiseen. Hienoa. Milloin lähdemme? Voisimme lähteä perjantaina töiden jälkeen. Sopiiko se sinulle? Sopii hyvin. Mitä meidän pitäisi ottaa mukaan? Ota mukaan vaatteita, uimapuku ja ehkä jotain ruokaa. Mökillä on sauna. Kuulostaa hyvältä. Odotan innolla viikonloppua. Minäkin. Nähdään.